Nykyaikana työn tekeminen on pirstaloitunut ja keskittyminen saattaa olla haastavaa. Stressi näkyy THL:n mukaan työkykyisyyskyselyssäkin. Osa työhyvinvointia on työtaakan hallittavuus. FinID on kiinnostunut työntekijöidensä hyvinvoinnista ja tekee asian eteen muutakin kuin kannustaa harrastamaan liikuntaa. Halukkaille esimerkiksi opetetaan menetelmä, jonka avulla itse kukin pystyy käyttämään aikansa mahdollisimman järkevästi. Hyötyä tulee niin työntekijälle kuin yrityksellekin. Tuntuu, että töitä on vähän enemmän kuin mitä pystyy tekemään käytännössä ja alkoi harmittamaan se, että se on niin vaikea hallita sitä kokonaisuutta ja etsinkin tämmöistä menetelmää, että miten voisi paremmin saada hallintaan sen työkuormansa. FinID:ssä käyttöön otetun menetelmän nimi on GTD, Getting Things Done. Tieto- ja asiantuntijatyö vaatii sekä kommunikaatiota että keskittymistä, mutta nämä tahtovat haitata toisiaan. Tämä menetelmä sinänsä antaa työkalun siihen, että kun se keskittyminen herpaantuu, niin on joku tapa, millä pääsee takaisin siihen tekemiseen. Tässäkään tapauksessa onnen ei ole oikotietä, vaan menetelmä on opiskeltava. Kyllähän se aina vaatii tietyn ajan, kun se joudut tavallaan pakottaa itsesi, ja etenkin tässä, kun joutuu melko kriittisesti tarkastelemaan niitä omia tekemisiä, niin kyllähän se tavallaan on kivuliasta. Menetelmän perusidea on raivata aivoissa tilaa ajattelulle. Ja se, että kuinka monta asiaa siellä päässä on, niin se rajoittaa suoraan sitä ajattelu- ja suunnittelukapasiteettia, mitä siellä pään sisällä on. Eli jos haluaa siltä omalta tekemiseltään poistaa sen kaikista isoimman pullonkaulan, niin silloin pidetään se pää mahdollisimman tyhjänä koko ajan. Mä oon jo 3 vuotta käyttänyt tätä menetelmää ja koen olevani paljon enemmän niin kuin tilanteen tasalla. Asiat on hallinnassa ja mä oon tyytyväinen elämääni.